Jouluterveisiä Jyväskylän hallitukselta. Me ollaan kokoonnuttu tänne Tehniän kylätalon himmaan viettämään vuoden viimeistä kokousta, ja tämäkin talo on saanut Jyväskylältä hankerahoja. Meidän mielestä Leader-työssä ihan parasta on ihmiset. Leader-työllä on saatu täällä paljon aikaa, ja tässä on muutamia tunnuslukuja Jyväskylältä vuosien varrella. Meillä on 106 hanketoimijaa, 78 rahoitettua yritystä, 80 harrastus-, virkitys- tai kokoontumispaikkaa. Ja täällä on tehty 127 000 talkootyötuntia, 6 miljoonaa euroa rahaa. Eli ei muuta kuin hyvää joulua!